Nyt on muurinpätkä kohta kävelty. Aivan tajuttomat rappuset ja mielettömät maisemat. Tällaisia on missään. Mut nyt kun on tässä kuukauden verran matkustellut hostellista hostelliin ja junissa ja joka paikoissa, niin ei voi mitään, mutta tämmöisessä niinku yhteiskyydityksellä tuleminen tänne ja 20 muuta backpackeria juoksentelee ja huutelee täällä ympäriinsä. Ei voi mitään, kun rupeaa vituttamaan. Tässä alkaa vihaamaan ihmisiä pikkuhiljaa. Haluaa tänne pöheikköön metsän keskelle yksin. Haluaa olla täällä sutena, Pekingin ankkana täällä. Ja sitten näihin maisemiin, vaikka nämä on ihan mielettömät, niin tullut semmosia vuoristoja jo nähtyä, että ei näitä enää jaksa sillä ihastella. Vaikka onhan noin ihan saatana. Mutta joka tapauksessa ihmisiä mä kyllä vihaan. Ja sitten se on tosi huono sen osalta, että tässä pitäisi tehdä ohjelmaa backpackereista ja sitä kauheasti. Ja sitten koska itsekin on backpacker, alkaa vituttaa itsensäkin. Tiedä mitä tässä pitäisi oikein tehdä. Varmaan mennä himaan ja alla. Joo.